No niin, modes taas kaikille. Se oli Sam K. täällä. Jatketaan Phoenix Wright Ace Attorneyin läpi pelulta jälleen kerran eteenpäin. Tän on aika pitkästä aikaa vissiin, mutta edeltävässä jaksossa Edgy Masoni paljasti. Eikö siis niin, me saatiin tämmönen screwdriverson Miles Edgeworthilta. Ja tällaista settiä vielä. Sormenjälki settiä. Recovered fingerprints from handprints. For comparison with fingerprint file. Siistii. Ja okei, me voidaan tsekkaa näitä vielä tälleen. Sitä me ei olla ehditty tehdä edes vielä. Jos tässä on mitään tsekattavaa siis. Kyllä mä uskon, että tässä on jotain. Eikö aina näissä jokaisissa hommeleissa on aina jotain tsekattavaa? Vai... Käännetään vielä tätä tälleen ja tästä päältä. Vaiko sitten... Ei. Okei, ei mitään tsekattavaa. Mut mä kuvaan tätä heti Jumeinikin jälkeen ja ekaks pelataan peliä, jos se on mitään järkeä. Ja nyt siirrytään semmoiseen peliin, jossa tarvitaan järkeä paljon. Eli aika niinku vaihteleva skenaario siinä mielessä. Mutta mennään tosiaan takas todistehuoneeseen. Mä ihmettelin vähän viime jakson lopussa, että mitäköhän näin minnekään meidän pitäisi jatkaa. Niin eiköhän se nyt kuitenkin oo tonne todistehuoneeseen. Ja mitä mä nyt kiertelen ja kaartelen täällä. Mennään ihan suoraan vaan sinne, kun täältä päästäänkin siihen. Niin mennään yksinkertaisesti tänne. Ja tutkitaan noi handprintit. Sun muut. Meidän tutkimuksemme selvitti epäilyttävän kädenjäljen. Tai muutaman semmosen. Täällä tässä vedessä on etsivän lokeron... Etsivän todisten lokero, kyllä. Käytetään salaista asetta. Jonka me juuri lainasimme. Kun sanottiin se, että me lainattiin sen, niin se kuulostaa vähemmän eeppiseltä jotenkin. Mutta niin. Alright. Aloitetaan. Ensimmäiseksi valitse sormi. Pikkurilli. Näin. Se on oikeastaan aika sumea. Tai siis sitä ei ole paljon jäljellä. Mut tutkitaan vaikka jokainen sormi. En mä tiedä miksi. Mutta onko se mitään väliä? Väliä. Sekoinen sanoissani. Valitaan se sormi, joka on jättänyt selvimmän jäljen. Okei, eli peukalo olisiko. Ja no joo, ei sitä nyt heti selvitä ehkä tosta, mutta... No jospa minut otetaan tää. Koska thumbs up! Tää on tämmöstä liikehdyspiilomainostusta. Että jos tykkäät tästä videosta, niin voisitte painaa sitä peukkua. Joo. Okei. Nyt on aika tsekata vähän jälkiä. Let me show you how it's done. Toi on niin eppinen lause, ettei sitä voi kääntää suomeksi. No voi, mutta... Tälle, scientifically speaking, of course. Niin kyllä se sit voi kääntää, mutta... Kun mä en haluu, tietsä? You know? Ellei asia ollut selvä, niin... Joo, okei. Ensimmäiseksi, niin... Ruiskutamme alumiinijauhetta ympärille. Miten sinä teit sen? Kosketa näyttöä vain näin. Näetkös? Minä näen... Jotakin hyvin... Valkoista, joo. Alumiinijauhe. Complete the print, mitä hitto. Mä sanon, mutta sitä pitää ruiskuttaa tohon siis, ja kun se on levitetty, niin kuolla pois. Excessi vai? Ah, sitä pitää puolta pois, okei. Okay. Onko se noin yksinkertaista? Mitä me sit niin puikoilla tehdään? Wow, se näyttää hauskalta. Pistetään jauhetta kaikkialle ja sit puhalletaan se pois. Phoenix, sä oot aikuinen mies. Mitä toi voi olla sun mielestä hauskaa? Ihan vaan ihmettelyn vuoksi. Mut niin. Se on ihan hyvä. En mene sinun nenääsi pitkin ylös tai jotain. No, et kyllä menekään. Sinun pitää ruiskuttaa, tai siis levittää jauhetta paksusti ja sitten puhaltaa se pois. Okei. Okay. Let's do what you say, Miss Kai. Spread the power and blow. No jos me pistetään häädyttämästi sitä. Tätä enemmän me ei voida vissiin pistääkään. Miten me nyt puhallettiin? Okei, elikäs. Toi olikin vähän... Tavallaan monimutkaisempaa ja tavallaan yksinkertaisempaa. Kun mä luulin. Tai siis... Sinun kuuluisi puhaltaa mikrofonista. Että tätä jauhetta lähtee pois, mutta... Koska me pelataan emulaattorilla, niin mun piti tsekkaa, että miten me tehdään tää nyt, vai päästäänkö me ollenkaan jatkaa tätä eteenpäin. Niin,
Mä asetin hotkeeksi H:n sillä, että me puhalletaan. Joten jos me niin kun painetaan koko ajan nyt tätä H:ta, niin tapahtuuko jotain? Koska tää ei vaikuttaisi menevän tästä mitenkään eteenpäin. Vai pitääks meidän vaan vaihtaa yksinkertaisesti niin kun sormen jälkeen? Ja nyt me ollaan siinä peukalossa ja vaihdetaan toiseen sormeen. Vai vähentyykö tota koko ajan? Vaihdetaan vissiin sitten. Joo. Mä yritän hoitaa tän nopeasti. Mä en tiedä, että tää voi olla näin niin kun erikoista. Tähän tämmönen oikein hyvä kohta. Pistetään vaikka kunnolla tätä kaikkialle. Ja sitten vaan puhalletaan kaikista koista. Niin eiköhän tulosta synny. Muuten mä sanon pelille, että blow it. Joo, tosi surkea läppä. Ei se mikään läppä ollutkaan, mutta okei. Okay. Mä painoin varmaan kerran H:ta ja... Eli siis toi... Toi toinen sormi oli se oikee. Selvä. Eli osoittaja. Ahaa, sinä teit sen, sinä löysit yhden. Mutta tämä ei näytä sormenjäljeltä. No okei, itse asiassa ei se näytäkään. Eli... Aa. Niin, siis tää... Tyyppi käytti hanskoja. Tai jos me sitten... Vaan tutkitaan muita jälkiä. Joo, no ehkä se kuitenkin kannattais. Mut toi on kyllä kieltämättä selvin jälki. Tai siis sillä tossa on eniten sitä verta ja tällä, että en usko, että tämä auttaa yhtään mitään. Miten me poistutaan tästä valikosta? Examin. Hetkinen. Mikä kohta tää on? Okei. Okay. Eli näköjään, niin me voidaan poistua ennen kuin me ollaan hoidettu tämä. Okei. Okay. Ja täältähän löytyy heti sormenjälki. Tää on niin selvä sormenjälki, kun sormenjälki voi olla. Hei! Kauanko meidän pitää puhaltaa tätä? Mitä tää peli glitchailee? Mehän saatiin se ihan selvästi esille. Mitä hittoa? Okei. Me paljastetaan sormenjälki. Sitten meidän pitää uudestaan vielä puhaltaa sen päälle tota... Tai pistää sitä jauhetta ja sitten... Siellä on sormenjälki! You don't say! Ah, no. So clear it's dazzling. Hyvä kun säkin huomasit. Mut joo, katsotaan että kenen tää voisi olla. No siellä ei ole mitään järkeä, tai siis niinku pointtia sormenjäljen löytämisessä. Ja ei tiedä kuka omistaja on, eikös vain? Jos nyt voi sanoa, että... Omistaja. Siis mä omistan mun sormet. Se kuulostaa vaan niin kummalliselta. Okei. No, nyt mä yritän kunnolla ainakin lukea, että mitä me tää tehdään. Veriset kädenjäljet ja sormenjäljet ovat erilaisissa paikoissa, eikös vain? Se tarkoittaa, että jäljet luultavasti eivät liity mitenkään meidän keissiimme. Joten, kenen sormenjälki tämä mahtaisi olla? Jos se ei liity meidän keissiimme. Eli pitääks meidän nyt vaan... Tai me voidaan comparea varmaan kaikkien kanssa. Let's take our time, shall we? Koitetaan ensin... Niin kun känttiä. Mä veikkaan, että tää ei ole sitä. Mitä? Joo. Se ei ole Gantin sormenjälki. Okei. No seuraavaa vaan, uutta vaan. Päätyyn asti. Joo, ihanko tosi. I think we should do some more fingerprints. Ei, kun me lopetetaan heti ekan jälkeen. Koitetaan vaan kaikkia. Okei, tää se ei ainakaan ole, sen mä näen jo. Ihan selvää pässin lihaa. Mutta mitä mä nyt oikeastaan veikkaan, niin on varmaankin se, että se on Goodmanin. Mä en tiedä miksi, mutta mulla on tällainen... ei se oo. Sitten se on Gumshoe. Joo, mä vaan arvaan kaikkia tässä. Ei se voisi oikeastaan olla kukaan muukaan. Paitsi... Siis on minäkin fiksu. Kun nää jäljet näkee tässä...
Mähän katon vaan tarpeeksi hyvin, anteeksi. Tämä on Game Show. Sen näkee jo. Match! Found! No niin. Ahaa! Joten nämä kuuluvat etsivä Game Showlle. Jokin hätänä, herra Wright. Sinä annoit minulle tämän So What-ilmeen. Se oli vain sen takia, koska ajattelin So What. Eli mitä siitä. Joten emme selvittäneet mitään tällä kerralla, mutta on aina seuraava kerta. Joskus kun sinä lyöt, niin lyöt huti. You don't say! Sinun pitää pyöriä nyrkkien kanssa. No ei siinä nyt niin lukenut. Hienoa sympatiaa tosiaan. Erittäin hienoa. Mutta täällä on toinen kädenjälki. Kyllä mä nyt sen muistan. En ollut jättämässä leikkiä kesken, mutta missä se olikaan? Siis sehän oli jossain täällä, eikös vain? Pitäis meidän nyt uudestaan käyttää sitä... Luminol testing fluidia. Kyllä, kyllä. Niin tässä se oli. Eiks me olla mukaan onnistuttu aktivoimaan sitä? Tai siis kyllä te tiedätte. Mä painan tätä monta kertaa eikä mitään tapahdu. Se ei tuu tonne näkyviin. Mitä ihmeen noituutta tämä on? Mun pitää keskeyttää nyt hetkeksi. Jees. No, jos tää nyt aktivoidu jostain syystä, niin eksaminoidaan vaan toi. En mä tiedä, mitä muutakaan me voitais tehdä oikein. No kyllä. Mutta miksei näy tossa? Toi toinen kädenjälki kuitenkin näkyy, mutta tässä se tää ei sitten näy. Täällä oli kädenjälki. Mutta ei enää, vai... en tiedä. Jees, no... tsekataan ihmeessä sormenjälkiä. Mä veikkaan, että tuossa olisi Edgeworthin sormenjäljet, mutta en ole täysin varma, mutta varmaan ei voi olla ennen kuin testaa, joten testataan ihmeessä. We must try to find prints that weren't wiped away. No ihanko tosi? No niin. Eli... mikä näistä on niinku selvin? Vaikka tämä. Painetaan sitä. Mä painaan sitä koko ajan. Mitä hittoa tää nyt bugaa? Beta. Eikö siis... taas tätä ihan ihmeellistä. Miksi tää ei tehnyt äsken mitään? Mä painoin ihan selvästi sieltä. Mitä helkkaria? Aata. Ässää. Anyone? Oota. Mitä keskeyttää? Tästä mä itse asiassa katoin, että mitä meidän pitää tehdä. Ja arvatkaas mitä? Täällä! Mitä helkkaria? Okei. Okay. No okay, siis toi on vaan. Tosta näkyy tosta kädestä suunnilleen puolet. Niin silleen mä kyllä ymmärrän sen, mut... okei. Okay. Kyllä mä odotin, että me voitais vaikka peukaloa painaa. Ei sit, ihan sama. Ja wow, täältä löytyy varsin selvä sormenjälki. Jälkkärisormi. Ei ole Gantin. Ei varmaankaan Meekinsin. Vai oliko se Meekinsin? Ei, se näytti aika paljon siltä, mutta... se on Marshallin! What? Mä olisin niin Edgeworthia veikannut, mutta... okei. Match found! Meillä on Game Show ja Marshallin jäljet. Hei, nämä sormenjäljet, ne... kenen ne ovat? Kenen? Onko se joku, jonka tunnen? Ei kuule ole. Se on Marshallin. Häh? Officer Marshall? Kyllä. Täytyy sanoa, että olen itsekin aika yllättynyt. Siis sen on pakko olla yhteen sattuma. Hän ei varmaankaan liity tähän rikokseen. Emma. Nämä ovat varmasti erilaiset etsivä Game Show'n sormenjäljestä. Luminoli reaktio. Veri ja sormenjäljet ovat samassa paikassa. Joten meillä on Jake Marshallin sormenjäljet. Ja vielä pyyhityssä. Niinku jäljessä, tai siis sen näkyy vaan puolet jo. You know! Mutta miksi konstaapeli Marshall
vaikuttaa se siltä, kun meidän tutkimuksemme vihdoinkin tuottaisi tuloksia. Arvatenkin. Tämä on sitä, miksi kutsua päättäviä todisteita. En voi uskoa sitä. Onhan se vähän vaikea uskoa, mutta nyt mä luulen, että me päästään vihdoinkin ensimmäiseen oikeudenkäyntiin. Ja koska mä oon nyt niin harvoin päässyt kuvaamaan tätä Wrightia, niin jatketaan heti putkeen, mutta oikeudenkäynti tulee toiseen jaksoon. Koska mä oon nauhoittanut tätä jo 18 minuuttia, joten pätkästään tästä ja toivottavasti tykkäsitte tästä jaksosta. Seuraava jakso tulee heti perään, en mä nyt tiedä, jos se tulee YouTubessa silleen, mutta mä kuvaan ainakin heti perään, joten toinen Wright-jakso ainakin tallella. Se olis, morjees!